Moi. Huomasin tossa, että alkaa kertyä tähän makuuhuoneen telkkarin viereen tämmönen aikamoinen to-do-kasa. Eli mä oon laittanut silleen sivuun, että tämmösiä ihan pelejä, että joo, että tosta vois kyllä joskus tehdä ja tota vois pelata ja tota vois pelata. Ja nyt mä huomasin, että nyt siinä alkaa tosiaan olla, hups, kaadoin Dreamcastin. Niin, alkaa olla niin paljon pelejä, että nyt täytyy saada jotain poiskin sitten välillä. Ja sitten totesin, että pitkään aikaa ei ole ollut Mega Drive kautta Genesis kautta Mega CD kautta Sega CD-videoita. Ja tiedän ainakin yhden fanin, joka niitä aina toivoo. Joten tehdään nyt välillä, otetaan pois pinosta semmosia pelejä, mistä on ollut puhetta. Ja mulla on nyt taas tää XI tässä, koska mä oon jotenkin tykästynyt tähän. Tää on siis vaan eri merkillä tehty Sega CD kautta Mega CD, mutta tässä on se hyvä puoli, että tämä toimii. Tää ei ole yhtään semmonen renkka, mitä taas sitten ne Sega-merkiset vanhemmat joskus vähän on. Niin pelataan tällä paria peliä. Ja ensimmäisenä Race Driving. Ja tätä lähestyn kauhulla, koska tää peli on yksi kaikkien aikojen suosikeistani. Tää on itse asiassa, voi sanoa jopa, että Race Driving on yksi niinku niistä syistä, että minusta tuli niinku kolikkopeliharrastaja ja peliharrastaja kaiken kaikkiaan, koska pentuna rakastuin tähän peliin aivan totaalisesti ja päätin, että tää on saatava itelle joskus Hard Driving kautta Race Driving. Ja sitten tietysti siihen liittyy myös se, että mä olen nähnyt tästä ainoastaan hirveitä kotiversioita. Ja mulla ei ole nyt ihan kauheita toiveita tämän Genesis-version kanssa suhteen. Mä ostin tän New Yorkista viime syksynä, kun halvalla sai. Mutta käydään pettymässä tähän nyt. No, radat on samat. Mutta koska kokeilla ensin ainakin jo tuota original trackia. Ja täällä onkin nyt sit niin, että autoja ei valita tuosta ylhäältä, vaan valitaan näin, että eli siinä alkuperäisessä kolikkopelissä rattia kääntämällä valitaan. No otetaan vaikka Speedster. Ja okei. Ja se mihin nää yleensä kaatuu, nää Hard Driving kautta Race Driving -versioinnit, siis tämähän on periaatteessa niinku sama peli, jossa sitten Race Drivingissa vähän lisättiin vaan sitä laskentarautaa ja vietiin sitä asiaa pitemmälle, niin on se, että näiden ohjaus ei toimi. Koska se on siinä kolikkopelissä se on Force Feedback, tosi hieno ohjaus. Itse asiassa taitaa olla ensimmäinen peli, jossa on autopeli, jossa on Force Feedback. Ja se perustuu aika paljon siihen. Ja etenkin Amiga-versio tästä on ihan legendaarisen kauhea, sen takia, että se on ihan törky hidas, ja sit se on sit se ohjaus on tehty semmosella palkilla, joka liikkuu tuossa keskellä, ja siitä pitää niinku päätellä sitä pyörien asentoa. Tää ei oo nyt ihan yhtä huono, mut ei tää kyllä hyväkään oo. Lähinnä sen takia, että tää kyllä reagoi ohjaukseen, mutta tää tuntuu jotenkin sit taas niinku kauhean yksinkertaiselta. Sitten se kuitenkin lähtee niinku ryöväseen. Tuohon mä en viittis lähtee, että ottais manuaalivaihteet, koska se todennäköisesti päättyis kyyneliin. Mutta no, hyvänä puolena on sanottava, käydään yrittämässä nytten. Tässä tosiaan alkuperäisessä radassa on niin, että mun valita niinku speed tai stunt sen mukaan mihin kääntyy. Niin, kovin monessa versiossa tästä mä en oo päässyt niinku kierrosta loppuun, koska se peli on ollut täysin pelikelvoton. Ja sitä tää ei oo. Mutta sen sijaan tää tuntuu nyt niinku jotenkin, että tää on taas yli helppo, koska on tehty kyllä ohjaus, asia tuli joku vastaan, nyt muista, että sieltä tulee auto vasta. On tehty niinku ohjaus, joka kyllä jollain tavalla toimii, mutta se tää tuntuu myös niinku kauhean yksinkertaiselta, että kun tökkään, niin sit se vähän kääntyy, ja
ei varsinaisesti tunnu siltä, että ajais autoa. Mun mielestä mulla oli 60. No nyt mä olikin siirtynyt eteenpäin sitten. Niin, kun siinä oli semmonen, sanotaanko, että sen alkuperäisen pelin tärkeä osa oli sellainen niin kuin tietty kauhu siitä, että kuinka kauan se auto pysyy hallinnassa. Ja no, tässäkin nyt tietysti, mutta mä nyt ajankin huonosti, mutta tota noin, niin, tää tuntuu kuitenkin, että tää on aika niin kuin yksinkertainen ja sitä kautta tylsä. Ja alan miettiä tässä, että onko se niin, että sitä ei sitten edes pysty muuks tekemäänkään. No toi nyt, en ihan varmaan osuinko tohon vai en. Mutta ettei sitä pysty sitten muuks tekemäänkään, että se on sitten väistämättä joko tällainen tai sitten täysin mahdoton ohjata. Tää ei ole mahdoton ohjata, mutta tää ei ole myöskään niinku, ei tää tunnu siltä peliltä juurikaan. Mutta surullinen tosiasia on se, että tästä pelistä on niin hirveitä versioita, että tää on todennäköisesti yksi parhaista. Koska ei tää oikeastaan niinku käänny. Tää ei käänny kotikoneelle kovinkaan hyvin. Koska se perustui niin paljon siihen, että se oli semmoinen custom raudalla tehty superparas tosi hieno, että se ei oikein niin kuin, se menettää väkisin liikaa niin kuin, vaan täällä enti jossain. Vai onko se pitää se vaan sitten naputella tyhjää loppuun. Niin no joo. Ei ole huonoin pelaamani käännös tästä, koska tästä on myös muun muassa Hard Drivingista on jopa Commodore 64-versio, joka pidettiin niin hitaana ja huonona, että sitä ei edes julkaistu koskaan niin kuin itsenäisenä pelinä, vaan ainoastaan kokoelman osana. Joten siinä seurassa tämä pärjää, mutta jos tätä kokeilee, niin sen perusteella ei ole syytä muodostaa mielipidettään siitä varsinaisesta pelistä. Tästähän on versiot Xboxille ja Pleikka kakkoselle niissä Midwayn kokoelmissa, mutta niissäkin se ohjaus, vaikka se onkin sitten jo analoginen, niin sekin on aika holtiton ja vaikea, että se kaataa näissä kaikissa. Mutta ei tää ollut, mä ajattelin, että tää olisi ihan umpisurkee. Ei tää sitä oo, mutta ei tää myöskään tunnu siltä peliltä. Eteenpäin. Ja torilla tässä jo muita odottelen, koska Suomi on nyt mainittu. Renny Harlin, mestariohjaaja, tuo kerronnan Nero, teki Cliffhanger-pelin aiheena olevan elokuvan. Nimittäin tämähän oli tämä, missä Sylvester S. Tallikone ja kumppanit oli siellä vuorilla. En ole kattonut leffaa, muistaakseni se ei ollut kauhean hyvä. Mutta siitä on tullut tämmönen peli, ja tosta saattaa ehkä jopa erottaa jotain tosta mössöstä, mikä tossa niinku pyörii. Eli siellä se elokuvan kohtaukset tavallaan pyörii. Nyt onkin se jännittävää, että tuleeko tästä mössösateesta jonkunnäköinen content match tähän videoon. Mutta katsotaanpa. Oliko tässä niin, että John Lithgow oli pahiksena? Mä katsoin sitä aina siinä kolmas kivi auringosta, ja mulla oli niin kauhean vaikea suhtautua siihen, että se on jotenkin pahis. Voi pojat. Kyllä se on start. Okei, okay. Sieltä tulee nyt. Emme ehkä jää tätä seuraamaan. Jaha. Tää onkin beat'em upia. Ajaisilla on veitsi. No ei se sitä paljon auta. Pysymme poimiin veitsen. Pystyn. Ahaa. Nyt muuttu, kuulkaa tilanteet. Jaha, sieltä tulee nyt. Niin kuin kaksi veistä.
En mä tarvi näköjään toista. No ainakin nyt tää on vaikeusasteeltaan melko miellyttävä. Musiikki on komeeta, mutta en mä tuossa täältä CD-versiolta nyt muuta odottaiskaan. Katsotaan sitten... mutettaako tuo YouTube-äänet kokonaan, jos tää onkin joku biisi. No, sitä surraan sitten. Jaha, mites nyt sitten? Mä tuosta pitää hypätä. Kyllä. Toi ei kyllä minusta näytä Stallonelta toi. Mutta ei se nyt huonotakaan näytä. En käy moittimaan, se on ihan ok. Kaiken kaikkiaan, jos katsotaan niinku keskimääräistä Sega CD kautta Mega CD peliä, niin tässä on ollut nyt jo ihan oikeasti pelattavaa ja paljon pitempään kuin sellaisessa on. Noin. Nää on kyllä vähän samanlaisia nämä tyypit, jotka tulee. Kaikki. Ja muutenkin toiminta hieman tuntuu asettuneen uomiinsa, että lyödään, sit hypätään, sit lyödään, sit hypätään. Ehkä täältä tulee joku Big Boss Man. Lisää energiaa kyllä maittaisi. Ja nyt se kuoli. Mut saako jatkaa samasta tilanteesta? Onpa ystävällistä. Sitä paitsi antakaa mullekin semmonen puukko. Tää peli tosiaan mulla on käsitys, että mulla on ollut tää todella kauan. Jaha. Se jäi lämmittelemään. Selvä. Niin, mun on ollut tää varmaan aika kauan, tai sellainen käsitys mulla on, että mä oon ostanut tän joskus jossain nipussa, koska silloin Ysärillä näitä sai, jos oli vaan kiinnostunut, niin ison kasan. Mä pitäis mun kiivetä? Jes, kyllä. Eli myös vuorikiipeilyä. Mutta jostain syystä en sitten ehkä kokeillut alkua pitemmälle, tai kokeilinko ollenkaan, koska mulla ei ole mitään muistikuvaa tällaisesta. Mutta olin sen nyt nostanut tohon telkun viereen, että tätä kokeilin joskus ja tallennan videolle. Nyt tuntuu kovin vaikealta väistää näitä tyyppejä. Eikä ainoastaan sitä vaan mahdottomalta. Onks mulla mitään, mitä mä voisin niinku... Ei. Pystyks mä... Mä en pysty höökiin vastaan mitenkään. No, nyt se ampuu kiväärillä point blankilta, että tää nyt vähän paremminkin voisi mennä. Mitenköhän tää on tarkoitus pelata? Koska mä en nyt pelaa tätä kauhean hyvin. Hei, tässä olisi joku kiihdytysjuttu. No niin. Taas saa lämmitellä. Onko se niinku checkpoint? Oi, vielä nähdään hei kolmaskin pelityyppi. Ja hyvin lyhyesti. Mut kyllä me jatketaan, että päästään kattoon. Ai, tästähän tulee mieleen huuko, hei. Ai, pitää mennä paljon kovempaa. Mutta ei ihan noin kovaa. Joo, eli silloin kun ei oo näitä kivikkoja, niin pitää painaa kuin tuulispäänä. Joku on nähnyt sen elokuvan, voisi ehkä kommentoida, että liittyykö tämä niin millään tavalla sen tapahtumiin vai onko tämä vaan muuten. Mutta tämä ei ole ehkä nyt huonoin peli, elokuvaan perustuva peli, jota mä oon pelannut. Että siitä pisteet. Ai, vähän. Niin, vähän on semmoista niin tiettyä röpelyyttä tässä grafiikassa, mutta ei paha niinku Mega Driveksi. Ja se just, että
Okei, siinä oli sitä FMV-mössöä. Alussa mä pelkäsin, että tää on joku just tämmönen painan nappia, katso pätkä tyyppinen juttu, mutta ei tää ollutkaan. Tämä sisältää pelin, tosin vaikean pelin, jossa kuolen, mutta pääsin kuitenkin jo kolmanteen kenttään. Pakko kokeilla vielä yksi kerta. Sitten mä meinasin näyttää myös teille yhtä sellaista uudelleen julkaistua peliä. Eli tuossa vuosituhannen vaihteessa semmoinen kuin Good Deal Games julkaisi uudestaan pari sellaista, jotka oli siis jäänyt silloin, kun Sega CD sitten niin kuin kosahti, niin siinä jäi julkaisematta muutamia pelejä. Ja se Good Deal Games kaivoi niitä haudastaan, hankki oikeudet ja sitten julkaisi. Ja mäkin niitä sain sitten Manun kautta, koska Manu oli yhteyksissä siihen kaveriin, Good Deal Gamesin tyyppiin. Manulle on jopa kiitokset siellä sleeve noteissa. Mutta just sitten siinä vaiheessa tämä teille kehumani JVC ei suostunutkaan lukemaan niitä levyjä, koska ne on CDR:llä poltettuja. Ja tässä onkin sitten laseri sillä lailla. Tää lukee vain alkuperäisiä pelejä, mutta kannattaa silloin muistaa kuitenkin, että vain originaalissa on manuaali. Tää ei ehkä nyt ole se kerta, kun tää peli pelataan läpi. Jos joku tuli tälle kanavalle sitä odottaen, niin boy is he in for a disappointment. Mutta jos nyt pääsee nämä tästä. Ei, ihan ei riitä refleksit siihenkään. Pitäis varmaan olla painamatta ihan noin paljon tota NS-kaasua. Toi mittari kyllä on ihan hieno, missä toi lumimössö ottaa kiinni tätä sylttyä. Oi, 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 oi. Vielä yksi gabe. Au, au, au. Noin. Tuli sitten pahemmat. Nyt tulee nämä pahemmat. Jarruttaa vähän. No eipä se paljon auttanut. Taidot ei vaan riitä, niin ei piisaa jarruttamallakaan. Tätähän saa pelata hei ihan tosissaan. Ihan haamuveto nyt viimeisellä. Mites tästä nyt oli tarkoitus? Ai, täällä on hyppykin. No kiitos, kun nyt kerroitte. Miten tuo? Aha. Oh, sinne se meni. Voi voi. Mutta ei se. Ei ollut huono. Mä oon nähnyt paljon pahempaakin tällä systeemillä. Ihan jees. Mutta tämmöstä tänään, tämmöset kaksi nyt. Mulla on tossa vielä muutakin Sega CD:tä. Palataan näihinkin myöhemmällä aikaa vielä. Mutta tässä vaiheessa nyt tätä. Kiitos taas. Kanavalla on nyt ollut aktiviteettia. Me tehtiin Kauppisen Jukan kanssa tehtiin semmonen pelisohvajuttu. Ja niitä tulee vielä paljon lisää. Me on kuvattukin niitä jo. Ja sitten Säätämö tulee seuraavan kerran, en kerro koska, mutta se päivä on sitten aina torstai, kun sitä tulee. Ja viikon päästä tulee taas uusi Pelataanpa. Mitä silloin pelataan? Ehkä silloin jo pelataan tällaista yhtä projektia, jota mä oon tässä nyt valmistellut. Kun se tuntuu aina sillä, että just kun mä ajattelin, että nyt mä saan sen ensi sunnuntaiksi tehtyä, niin sit mä en saa sitä, koska joku asia kilkkaa. Ja ihan tyhmä asia oli viimeksikin, mutta kerron teille sitten siitä, kun se onnistuu. Mutta nyt tämä rästipino kapeni sentään kahdella pelillä, niin tästä on hyvä jatkaa. Moikka moi!